Mitäs rääkeleitä sitten kohta? Ihan kautta puoleen, tota... Työntäl kaupunkin pojalla silloin vuonna 1836. Siitä minä muistan, että oli se mukava aika silloin vielä kuoli. Veistettiin puujunat ja muodolla nykyään nämä tamalotti, mikä saatana luotosuhtuja pitti tehdä. Siinä on näpin malo, ennen saa vaan virkoja. Ennen ei ollut kuts pari sattoa työlaista meitä tonttuja siellä pajalla. Tuli sitten siinä 1900-luvun vaihteessa. Alkoi jo tulla tämä teollinen vallankumous. Se pisti meidät muille. Ei ollut helppoa ja ne ajat kun höyrykattilat räjähteli ja siinä meni monia hyviä ystäviä. No nykyään on mennyt tahti niin kovaksi. On mennyt tosiaan konttilasteittain meitä voidaan lisätä verstaalle jo. Kaikki ei selviä. Ei tää tosiaan mitään turvallista hommaa ole, että sormia lähtee sirkkelessä ja tällään minultakin. No ei minulta, mutta muilta on lähtenyt soittaa. Varsinkin noissa porojen syöttöhommissa. Ne syö pikkukätöset aina maistuu niille. Saatana, kyllä nyt minä en niitä jo. Muori on aina ollut minulle läheinen. Melkein kuin äiti. No niin, ja se on meille kaikille. No ei niillä kiinalaisilla, mutta melkein kaikki. Se on omia pukkiakin pettänyt joulumuodon kanssa. Ja perkele ne nykyajan nuoret. Ei ne ole lahjoja chansain. Lahjattomia tapauksia kaikki, joka perkelee kakaro. Ei. No. No nykyään ei toivo ku perkele kännyköitä. Aina vaan kännyköitä. Kännyköitä ja iPodeja. Luuliko ne saatana, että kukilla on varaa johonkin perkeleen lisenseihin? Täällä me pirahteja tehdään vaan. Ei. Onneksi on nämä lasten. Nekin on pienenä ollut pilalle hemmotellulle ja nämä nykyään ja aikuiset. Saatana lapsille ostetaan vaan lahjoja. Ei meillä oikeastaan kauheasti täällä käyttöäkään. Ne on lähinnä ryhmässä tässä jonkun aikaa, että vielä teille ehti jäädä tässä. Tipsis. No se joulu pilas mun elämä. Elämäni vilasi joulu. Kiitos.